kaikille. Meikäläinen on täällä täysin ilman meikkiä. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me tänään kuvataan meikki-videota yhteistyössä Koko Pandan kanssa. Koko Panda lähetti mulle ihan hirveen kasan kaikkea roinaa ja roipetta, joista mä aion nyt kuvata First Impressions. Mä myös vähän höpöttelin Koko Pandan kanssa ja saatiin sovittua teille ihan superkiva tällainen alekoodi, joka on tietysti Henry10. Sillä saa 10€ alennusta yli 50€ ostoksista. Aikaväliltä 13.8-20.8. You're welcome. Mut mä laitan vielä sen koodin tosiaan tonne alas tietoihin, niin jos unohdat tai et saanut selvää mun höpötyksestä ja puheesta, niin voit käydä sen siitäkin vielä katsomassa. Täällä on tosi paljon tuotteita, mitä mä en ole ennen käyttänyt tai olen käyttänyt muutaman kerran. Itse asiassa yksi tuote täällä oli, mitä mä oon käyttänyt useastikin. Huomasin sen viime sunnuntain MyDaysta, että jahas. Tiedäthän, en ole ikinä käyttänyt näitä tuotteita, mutta hän tosiaan oli siis Nyxin HD-puuteri. Olen häntä käyttänyt useasti, hän nyt sattuu tulemaan mukaan. Hän ei ole niinkään First Impressions, mutta hän on erittäin hyvä tuote. Sanotaan, että long lost friend, koska niin kun mä oon pitkään pitänyt tota muualla ja nyt mä oon taas ollut silleen, girl, come to mom. Nyt. Tosiaan tää video on toteutettu yhteistyössä Koko Pandan kanssa. He lähetti mulle tuotteet ja meikäläinen lähtee nyt suoraan asiaan, eli First Impressions näistä tuotteista. Ja let's beat this face! Täällä on mun loota. Täällä on ihan super paljon kaikkea kivaa. Kaikille on varmaan tuttu First Impressions niin kuin systeemi. Mä kyllä mennään laatikon nyt vähän pöydälle, koska First Impressionsissa on ideana ensi vaikutelma tuotteessa yksinkertaisesti. Mä haluan selittää sen, jos jollekin ei ole vielä tuttu First Impressions niin kuin idea. Mut se on tällaista niin kuin ensituntuma tuotteesta ja näin poispäin. Mä oon kuullut näistä tosi monesta tuotteesta hyvää puhuttavan ja tosi monet on näitä käyttänyt, niin kun mä valitsin näitä, mä olin silleen, girl, mä on pakko saada kokeilla jotain kivaa, uutta, jännittävää. Mä oon itse sellainen, että mä jämähdän tosi helposti samoihin tuotteihin ja sit mä vaan käytän niitä hamaan loppuun asti. Niin mun mielestä First Impressionsit on mulle tosi tärkeitä itsellekin, että mä löydän jotain uusia tuotteita. Plus suurin osa näistä tuotteista, mitä tässä on, niin on tosi affordable, et ei oo niitä niin kalliita meikkejä, mitä mä yleensä käytän. Hei, mä nyt avasin täällä tällaisen Sigman Mr. Bunny Travel Kit, tällaisen pikkulootan. Tässä on tällainen, siis tällainen perustellään meikkisivellin. Miksi tätä sanotaan purnukka. Ja sitten täällä on jonkun verran tällaisia matkakokoisia siveltimiä messissä. Tää on itse aika hyvä valikko, jos voisin käyttää näitä. Sigman siveltimet on mulle entuudestaan tuttu ja mä jonkun verran käytän Sigman siveltimiä, mutta tällainen travel kit on oikeastaan aika näppärä, koska mäkin matkustan jonkun verran. Niin on sitä aika kätevää, että on vähän tällainen pienempi purkki kuin nämä mun ihan super isot. Nämä on super paskasia myös, mutta tällaiset niin kuin isot purkit, niin sitten on tällainen niin kuin minikaveri. Vielä vähemmän tilaa, jos lähtee jokin minireissulle, ettei tarvii niin oikeesti koko arsenaalia mukaan. Aloitetaan sillä, että heitetään hiukset pois alta. Ja kyllä, I recently, niin kuin kirjaimellisesti, niin kuin mitä kaksi viikko sitten, no siitä on nyt tähän asti, niin siitä on pari päivää, menin tosi vaaleeksi, niin kuin näkyy. Olen tällainen erittäin vaalea blondi nykyään. Erittäin tyytyväinen päätökseen. Aloitetaan primerilla. Täällä on LA Girlin Pro Prep High Definition Primeri. En ole ennen käyttänyt mitään LA Girlin tuotteita. Mä muuten listaan sit jokaisen näistä tuotteista tuohon myös alle. Okei, tää niinku nyt väittää siis niinku antamaan smoothingia, jos on huokosia ja fine lineseja, mitä nää on siis tällaisia juonteita täyttää. Tää on parabenia fragrance free, eli ei hajusteita parabeneja, ja sit tää on E-vitamiinia. Okei, tää näyttää aika pitkälti Nyxin pore fillerilla. Tää on vaan vähän tälleen niinku silikonisemman näköinen. Onks tää silikoni? On. Hyvä, Livi. Tykkään silikonipohjaisista primereista. Otin tätä nyt jotenkin kiloon. Lääritään tää primeri tonne turpaan. Mä tosiaan pesin kasvot ennen tätä ja kosteutin. Mun päivävoiteessa on tosiaan vähän sellainen tint, niin tää nyt saattaa näyttää vähän hassulta iholla. Do not mind. Siis niin kun tämä tuntuu todella silikonipohjaiselta primerilta. Ei mitään ihmeitä. Todella normaalin oloinen primeri on hän. Sitten mä voisin kokeilla tällaista Nyxin Color Correction. Nyxin Color Correcting. Kyllä, Color Correcting Concealer tällaista paettia. Tällainen kaveri. Hänessä on siis eri värisiä väriä korjaavia concealereita. Mä voisin ottaa täältä tätä vähän tällaista lohenväristä tavaraa. Otetaan vähän sitä tästä paletista ja laitetaan tonne ihan snadisti silmien alle. Mulla on tavallaan, että mun silmänalusta on jotenkin niin kuin paistanut kaiken meikin läpi, vaikka ne ei oo edes niin kuin hirveen läsnä. Mutta laitetaan ihan vähän tähän silmien alle. Niin kuin varsinkin laitetaan tää nyt ennen meikkivoidetta, niin sit toi alue on niin kuin korjattu ennen meikkipohjaa. Mä oon niinku ruvennut miettimään, että mä voisin tehdä tätä vähän useammin, koska tää on nyt ollut vähän sellainen niinku
ongelma minulle. Täällä on myös vihreätä tässä paletissa, jolla voi korjata punakkuutta. Täällä on myös vähän tummempia sävyjä keltaista. Niin basically, laitat vastavärejä niin kun toistensa päälle. Jos sulla on punaista, laita vihreätä. Jos sulla on sinistä, eli tummia silminalusia, niin silminalusia. Niin kun, älkää välittäkö, mä en osaa enää puhua. Niin kun, se on nyt niinku fakta tälle videolle, ja se tapahtuu. Mutta siis laittakaa niinku, mut laittakaa just silleen snadisti vastavärejä toistensa päälle, eli tummien silmien alle vähän oranssinpunasta tai sellaista lohenväristä. Ja sitten tietysti punakkuuden päälle vähän vihreätä. Mut mä laitan nyt vaan tänne, koska mä en nyt oo tänään feeling mitenkään ekstra punainen. Mä oon vähän punainen aina, se on fakta. Mut en oo mitenkään tietysti silleen niinku megapunainen. Niin laitan vähän vaan tohon silmien alle. Sit otetaan Beauty Blendaa. Ihan vähän töpöttelen. Tasottelen sen tohon silmän alle, ettei se on niin jäykästi siellä. No hyvin tarvitsikin tottakin tehtävänsä. Katsotaan miten se käyttäytyy muiden tuotteiden kanssa. Mulla on tää kaksi meikkivuodetta, mä en tiedä kumpaa mä haluan kokeilla. Okei, tää on ihan liian tumma tää, mä tiedän niin nyt. Täällä on L'Orealin Infallible 24H Matte meikkivoide. Ja sit täällä on Revlonin Color Stay normaalille ja kuivaleiholle. Musta tuntuu, että koska mä oon kuullut, että Infallibleista on puhuttu paljon hyvää, mutta niin kun fakta on nyt se, että tämä on aivan liian tumma mulle, niin kun katsokaa. Musta tuntuu, että mä nyt tänään otan ihan ton Revlonin Color Stain ja mennään sillä, koska tää näyttää snadisti vähän vaaleammalta tuntua. Tää on sävyssä siis 150 puff. Mä on tollanen reilu 4 pumppausta, mä en tiedä kuinka riito saa tää, musta tuntuu, että mä otin liikaa. Ja Beauty Blenderillä mennään. Mä aloitan näin leuasta. Wow. Tää on aika vahva. No, let's make it work. Siis mä aloitan leuasta, koska mä haluan leukaan eniten coverage. Se on niin kuin ainainen ongelma-alue minulle. Toivottavasti mun laserhoitajan jälkeen ei enää ole. Okei, tää on aika vaalea, mutta musta tuntuu, että tää on aika hyvä värinen, koska otan huomioon, että mä oon tosi punainen. Mä niin kuin first of all mä nyt tykkään niin kuin tästä coveragesta, minkä tää antaa. Erittäin kiva. Tää on myös tosi kiva tekstuuri, niin kuin oikeesti. Vaalean hiusten ongelma-alue on se, että sä et halua meikkivoidetta hiuksiin, koska se näyttää keltaiselta ja juuri taisi mennä vähän hiukseen päälle. Tää on vähän liian vaalea mulle. Muuten tää näyttää niinku tosi hyvältä iholla. Tää hirveen riittosaa, sen pistin huomioon. Tarvitsen tätä paljon. Mut mulla on myös uusi Beauty Blender, joka vähän imee tuotetta, että sekin voi olla osa syyllinen. Mä oon saanut levitettyä tämän meikkivoiteen kokonaan tänne mun kasvoihin. Ja niinku mun on nyt ihan pakko sanoa, että niinku tää näyttää ihan siis oikeesti todella hyvältä. Most definitely en ole vihainen tälle tuotteelle, koska tää näyttää oikeesti hyvä coverage. Tiedän, se on vähän liian vaalea mulle, mutta me työskennellään sen eteen. Muuten tää näyttää siis oikeesti niin kuin erityisen hyvältä iholla. Niin kuin pidän tästä, miltä se näyttää. Mä vähän pelottaa, mulla on tässä concealeri. Tää on Liquid Concealer by Beauty UK. Ihan siis tää on concealeri. Beauty UK on concealeri. Tiedättehän. Siis numero yksi on se, että tää on aivan liian tumma. Katsokaa. Laitetaan nyt vähän silti. Okei, tää on ihan liian tumma. Tää on nyt liian tumma. Tää ei niinku toimi niin kuin mä haluaisin concealerin toimivan. Näettekö sitä? Tää nyt on aivan liian tumma. Nyt mä niinku en nauti tästä. Aivan liian tummaa tavallaan. Okei, nyt todettiin siltä, että mä laitoin niinku tummempaa silmien alle, minne mä haluan myös definitely vaaleampaa. Tää vaikutti tekstuuriltaan tosi kevyeltä, että mä voisin kuvitella ihmisille, joka haluaa kevyttä peittoa ja on tummempi kuin minä. Tai tummempi kuin mun meikkivuode tällä hetkellä, niin tää voisi olla oikeesti ihan näpsäkkä. Tää on ilmeisesti vaalein sävy myös, joten siitä nyt vähän miinuspisteitä, että tää on näin tumma. Näettekö tässä? Et ykkössävyksi mä olettaisin, että toi on vaaleempi. Se on aika oranssi, mut sit jos taas ajatellaan sitä, että sun täytyy saada peitettyä niin kun tummia silmänalusia, niin oranssihan on sinne erittäin hyvä, että I see you bitch. Et siinä on niin kun ehkä potentiaalia jollekin, mutta not for me, not today. Sitten mä otin hei tällaisen super ison kuuterihuiskun ja mä otin sinne tota Nyxin HD-kuuteria. Se nyt oli vanha tuttu. Hän on erittäin tuttu tuote ja hän on erittäin kiva tuote myös. Musta tuntuu, että mun silmäalus meni aika näppärästi piiloon jo tällä Nyxin konsiileriräjähdyksellä, minkä mä laitoin meikkivoiteen alle. Et mä nyt sinänsä en tarvitse, niin kun tietysti ei oo kiljuva tarve peittää silmänalusia, mutta ainahan se on kiva saada niistä vähän vaalemmat. Mut me tehdään kontorilassa tänään. Nyt mä availen täällä Milanin Stay Put Brow Color tällaista. Tää on Anastasian Deep Brow tyylinen tuote. 03 on sävy Medium Brown. Mä lönkäytän kaikkea, mikä on semmonen Medium Brown. Mä tykkään silti, että vaikka hiukset on näin vaaleet, että on tummat kulmat. Se on tällainen mun oma preferenssi. Mutta jos sinä et pidä, niin sitten it's your bad. Tää on aika tosi tumma tää Medium Brown. Niin kun
yllättävän tumma. Nyt kokeilen täällä omalla sudilla. Mulla on niin sellainen niin kuin slight feeling, että mä en tästä omasta sudista tule tykkäämään, mutta ruvetaan rustaamaan kulmakarvoja. Mä en ole pitkään aikaan käyttänyt mitään tällaista deep brow-tyyppistä tuotetta. Syyk. Tämä väri, mikä tässä on, niin on ihan nice, mutta jotenkin niin kuin... Kokeillaan taas jotain muuta. Tässä oli tässä Sigman pikkupurkissa oli tällainen Small Angle E65, tällainen kulmiin soveltuva sutikaveri. Tehdään sillä kulma. Hän näyttää siltä, että hän on kivempi kuin tuo äskeinen. Musta tuntuu, että mä otin ihan sikana tuotetta. Jep! Mä toivon, että mun kulmat on nyt niin kuin about sinne päin. Tehdään tuohon alkuun nyt vähän näitä. Mä sanoisin, että tää on mun signature, mä teen aina näin. Mut joku on sitä mieltä nyt, että et sä olis sanonut, että joku asia on sun signature, kun sä olisit jotain muuta pöydällä. Mut mä teen aina kulman alkuun niinku horisontaalisia viivoja. Tällaisia niinku hair-like niinku vetäsyjä. Mut toi sai yllättävän kivasti tehtyä siis niinku tän kulman alun. Mä oon miettinyt pitkään, että mun voisin taas ottaa niinku käyttöön juurikin tällaiset freemimäiset tuotteet kulmiin. Okei, tää on ihan nyt niinku ihan kiva värinen, ihan kiva tekstuuri, aika paljon pigmenttiä, en valita. Ihan näpsästä vuodetta. Mä otan tätä meikkivoidetta ihan vähän kädelle ja mä teen tällä kulmakarvojen sharppaamisen, koska musta tuntuu, että tää soveltuu paremmin tähän hommaan kuin toi tumma concealer. Tääkin on tää angled brush, niin mä otan siihen vähän tätä meikkivoidetta ja käyn sillä tämän kulman alaosan läpi. Pakko sanoa toistamiseen uudestaan, että tämä meikkivoide ei ole hirveen rittosaa, mutta näyttää erittäin hyvältä. Seuraavaksi mulla on täällä tällainen Smash It Cosmeticsin eyeshadow palette Mix 7. Lähdetään tekemään luen väliin. Mä en tiedä vielä, mitä lukio on hän tekemään. Hän on tällainen ihan normaalin näköinen. Tää näyttää vähän Morphen palettilta. Me ollaan tällainen punaisia. Living! Siis mä oon miettinyt, että Norviin punaisia luenvärejä. Oon halunnut tällaisen megapunaisen paletin jo oikeesti pitkään, niin ihanaa. Nyt päästään tekemään jotain megapunasta. Siis tää tuli mini E40, mä oon ihan superinnoissani, koska E40-sivelin on mun favorite. Sigmalta siis. Tässä on mun oma E40, joka on siis niin kuin todella vanha. Niin kuin näette, hän on kärsinyt. Mä otan nyt täältä tällaista vaaleinta luenväriä. Okei, ei paljon falloutia. Tai niin kuin sellaista niin kuin murusta. Oh my god, mä unohdin! Täällä olisi ollut eyeshadow primeri, mutta mä en laittaa meikkivoiteen luomille, enkä primannu niitä. Mä olis pitänyt primaa ennen meikkivoidetta ja kaikkea. Wow. Mä en ikinä, kun mä harvoin primaan luomia ennen luomivärejä. Niin tästä syystä tämä tilanne. Pahoittelut. Kokeillaan sitä joskus toiste. Mä nyt otan ihan tällä E40-siveltimellä mä käyn koko luomen läpi. Tää vähän niin asettaa sen meikkivoiteenkin, mikä me sen äsken laitettiin tonne kulmia sharppaamaan. Otetaan täällä tällaista vähän oranssihtavaa sävyä. Tällä samalla E40-siveltimellä ja lähdetään tekemään luomivakoon syvennystä tällä. Okei, tää ei ole hirveän pigmenttinen, mikä nyt on erittäin hyvä tilanne, koska mä en halunnut tänne luomivakoon mitään. Tai kun tää on kirjaimellisesti häivytyssävy, niin mä en halunnut, että tää on mitenkään tietysti niin kuin in your face. Ja sitten sama homma tänne toiselle puolelle. Joo. Oh, tää ei näytä hassummalta, mutta tää on vähän, sanoisin, että köyhän puoleinen pigmentin osalta. Sitten voisin ottaa tästä paletista jotain vähän... Tää vähän antoi kickbackia, että tästä vähän valahti väriä. Mutta voisin mennä jollain tällaisilla vähän tummemmilla punaisilla kuin kirkkaan punaisilla, niin otetaan tästä vaikka nytten... tätä. Okei, tässä on sitten taas ihan kiva pigmentti. Ei mitään niin kuin erityistä, eikä niin kuin hirveemmin mitään valittavaakaan. Tässä tulee nyt vähän tällainen sunset-ish fiilis, mutta aivan mainin. Mun mielestä tällainen tosi vaalea tukka sopii ihan sika hyvin tällaisen oranssihtavan silmämöykyn kanssa yhteen. Otan taas sitä vaaleinta sävyä, mitä mä käytin tohon niin kuin häivyttäen, niin kuin siihen koko luomelle, niin mä käytän sitä nyt niin kuin häivyttäen tänne ulkoreunalle samalla E40-siveltimellä. Nää häipyy ihan nätisti. Mua vähän vaan pelottaa aina, että nää häipyy kokonaan pois, mutta tää nyt näyttää siltä, että tähän nätisti jää vielä vähän tonne, että ihan kokonaan on karkaamassa. Ihan nätiltä näyttää, voisin vähän pyyhkiä sitä falloutia, voisin ihan vähän ropistaa. Ei paljon, ei mitenkään niin kuin mainitsemisen verran
jotkut kalliimmatkin paletit ropisee enemmän kuin tämä. Sitten mä otan vähän tällaisen tuhdimman ja tiheemmän sudin ja mä nappaan täällä vähän jotain tummaa. Mä mietin jo heti, että mä ottaisin tätä tästä näin. Otetaan sitä. No hirveän tummia nää ei oo, että mun sanotaan, että on kaikki vähän niinku yhtä kirkkaita, mutta noin ne on oranssipunaiset kyllä vähän himottaa mua, mutta otetaan nyt vähän tummempaa. Tämä kaveri on tällainen niinku tiheämpi. Tää on myös Sigman Sivellin. Tää on tota E43. Mä laitan tätä tonne luomivakoon. Tää tummempi sävy on muuten oikeesti aika nätti. Tää on vähän ehkä viileämpi kuin noin, mitä mä oon käyttänyt nytten, joka antaa kivaa syvyyttä tonne. Kuitenkin haluu niinku tummuutta selvästi tonne luomivakoon, niin sen takia mä nyt tässä niinku rakennan tätä sävyä tonne luomivakoon. Nyt jotenkin niinku fiilis näistä nyt on se, että siis tässä on erittäin kauniita sävyjä. Nää ei oo niin runsaspigmenttisiä kuin mä ehkä oon tottunut, että on. Mut mä en sanoisi, että tää on missään nimessä tietysti niinku huono asia, koska jos sä olet ihminen, joka haluaa kokeilla punertavia luomivärejä, mut sua pelottaa niiden ylenpalttinen juurikin pigmenttisyys, niin here you go. Erittäin kivoja sävyjä, niinku rakastan tätä värimaailmaa, mikä tässä on tarjolla ihan yli kaiken. Kyllähän tällä saa rakennettua, mutta tää ei oo runsaspigmenttisin paletti, mihin mä oon koskenut. Mut sit taas on tietähän, jos sä haluat kokeilla punaisia, niin mun mielestä ne ei tarviikaan edes olla mitenkään niin tietysti väkivalta punainen. Mä otin tosta Sigman E30 tällaisen pensil siveltimen. Laitan noita samoja sävyjä, millä mä oon työskennellyt tähän mennessä, niin laitan niitä tonne alaluomelle. Joo, tässä on Sigman E55 Eye Shading, tällainen sivelin. Otetaanpa mieluummin se. Mä tykkään tehdä vähän tällaisella niin kuin leveämmällä littanalla noita. Silloin on usein kuin tollasella kynä siveltimellä. Tää on mun mielestä vaan enemmän niin kuin fiksumpi tänne alle. Mä itse tykkään, että mun luomivärit menee täältä niinku virtaviivaisesti ylöspäin. Tämä on täysin preferenssikysymys. Ja miten sinun silmän muotosi toimii minkäkin kanssa. Mutta mä tykkään tuoda aika alaskin välillä. Noin. Musta tuntuu, että mulla on ihan vähän tummentaa tota ulkoreunaa vielä vähän. Tää on vähän tällaista silmätulehdussilmät. Niinku extra living. Otetaan taas puolotit pois. Ja sit otetaan vähän sitä häivytyssivelit E40. Tää Sigman mun favorite. Buddy, häivytellään sillä vähän tätä alusta täältä myös. Mä oon elänyt tällaisille punaisille luomivärille ihan niin ekstra paljon lähiaikoina. Tässä ei ollut mitään shimmereitä, tää oli all about mattaset sävyt, joten nytten semmosilta ollaan done. Mulla on täällä Ultra Blush palette Golden Sugar Makeup Revolutionilta. Täällä on sitten kaikennäköistä shimmeria, niin voitais täältä ottaa jotain tuohon liikkuvalle luomelle. Mä haluan, että se liikkuva luomika ei ole sellainen niin cut crease, vaan että se on enemmän sellainen niin häivytelty. Tässä on nyt siis Makeup Revolutionin tämä kyseinen paletti. Hän kulkee sellaisella nimellä kuin Golden Sugar, ja Ultra Blush paletti. Laitan tässä näitä kahta vaaleinta sävyä täältä ylhäällä. Otetaan ne ja laitan tuohon liikkuvalle luomelle. Musta tuntuu, että ne voisi olla nyt parasta, mitä luomellemme voi tähän antaa. Kyllä, kiitos. Niin kuin juuri tällaista halusin. Niin kuin ihanaa. Otetaan tää E43 siveli. Mä sillä vähän häivytän tota shimmerin ja näitten punasten rajaa, koska mä haluan, että se on häipyvä toi raja. Mä en halua, että on niin sanottu cut crease. Laitan tää myös ihan snadisti tonne näitä kahta vaaleinta. Nyt niin kuin mun makuun tää silmämeikki alkaa näyttää jo aika kivalta. Voisi laittaa nyt kahta samaa highlighteria, mitä mä äsken käytin tänne kulmaluulle, koska why not? Otetaan E40 se häivytyssiveli, niin mä sillä yleensä häivyttelen tän ihan yläreunan ton shimmerin tuolta. Vähän nätimmän näköistä, mut siinä on kulkka aika kimmeltävä tapaturma. Sit hei, mulla on tässä Maybellining Lasting Drama Up to 24H-tällainen geelilineri. Mä yleensä käytän itse kynälainereita. Mä en oo ajatellut nyt, että tekisin tähän lineriin, mut rajataan kuitenkin mustalla noin niin kuin, mitkä noin on, niin kuin sisärajat tuolta. Hän on nyt tässä. Hän on tällainen pieni purkki, jossa on mustaa geelilineria. Ihan niin kuin yksinkertaisuudessaan. Tää on musta, 01 black. Sit tässä tulee myös tällainen suti mukana. Käytetään nyt sitä, mä tiedän jo, että mä en henkilökohtaisesti itse tykkää yleisesti tai minkään brändin suoraan purkin mukana tai niin paketin mukana tulevista sudeista, mutta mä nyt niin kuin mä en tee tänään wimp lineri, mä teen vaan noiden vesirajojen tummennuksen. Musta tuntuu, että mä en tekee vähän niin kuin off camera, koska mun täytyy olla ihme asennoissa, kun mä tätä suoritan, joten excuse me. Okei, tää on erittäin mustaa, tää tavara. En valita. Mä laitan vielä tuonne ylävesirajaan, niin älpipä. Noin, nyt mulla on toi musta rajaus tuolla. Tää on niin kuin erittäin
mustaa. No niin, hei, seuraavana Maybellinen The Colossal Volume Express ripsiväri. Taivutaan ripsit, heitään ripsiväri ylös sekä alas. Tässä on ihan super iso suti nyt niinku first of all. Noin, tää muuten he erottelee ihan tosi kauniisti ripsiä. Mulla on aika lyhyet ripset itseään luonnostaan, mutta tämä erottelee natisti. Tää on tietysti musta versio tästä, koska ripsari, musta, always. Jaha, tätä voi näköjään kerrostaa aika kauniisti. Niinku ei mene klimpeille. Tää ei mun mielestä ollut vedenkestävä versio though. Ei alaskaan oo niinku sanottu missä, että on vedenkestävä, niin en usko, että on vedenkestävä, mutta siis tota... On pakko sanoa, että tää kyllä erottelee ja antaa pituutta kyllä ihan nätisti. Mut niinku mä sanoin, mulla on tosi tönköt suorat ripset, jotka on aika lyhyen puoleiset. Niin eipä tällä nyt mitään niinku siis niinku tekoripsien näköisiä ripsiä saa tehtyä. Vaikka miten paljon se ripsaria laittaiskaan naama. Mä otan nyt tän ripsan ja laitan alaripsiin, nyt mä oon todennäköisesti tosi awkward asennossa, niin... Don't mind. Noin, niinku näkyy, niin mua on kuitenkin sit paiskattu ihan näteillä alaripsillä, niin se on aina way to go. Mulla on tässä nyt Ardellin Faux Mink ripset. Ja tota, nää on ilmeisesti tyylissä 811. Laitetaan vielä tekoripset tähän, koska niinku girl, no yläripset ei ole mitenkään maailmanluokan ihanimmat isoimmat, niin mä haluan niihin vähän ekstraa. No niin, ja nyt mä oon saanut ripset heitettyä silmään. Mä tässä kattelin, nää on... Ne on aika miedot mun makuun, nää ripset, mutta mä en sanois, että nää on ruunat. Jotenkin niinku, mä oon kyllä elänyt lähiaikoina vähän niinku rennommille ripsille, että sinänsä mä en pistä pahakseni siitä, että nää on vähän kevyemmät. Koska nää näyttää enemmän luomivärejä ja kuitenkin täällä on ihan kivat luomivärit meneillään, niin... I don't mind. Mä otan ihan vähän ripsien taivutinta ja taivutan näitä ylöspäin. Jos taivutatte ripsiä ripsien taivutimilla, niin kevyesti, älkää... Jysäyttäkö niitä ripsejä taivuttimia sinne silleen boom ja oikein niin painakaan niinku tuhannen auringon voimalla. Nää on tällaiset flirtyt, vähän tällaiset niinku keveät ripset. Ooh girl, meinas peilin tällä teolla. Ei näissä niinku mitään valittamista oo. Niinku ihan hyvältä nämä näyttää. Laitetaan Makeup Revolutionin Ultra Bronze paletti. Tää on ilmeisesti nyt contour paletti. Näin ymmärsin. Onhan nää mattoja. Kyllä. Mattoja. Matto. Tiedättehän? Matto. Täällä on tota Sigman F40, tällähän Contour Sivellin Sigmalta E40 kaveri. Otetaan sillä näitä Makeup Revolutionin Contour paletista. Mikä tämän nimi nyt oli? Apua. All About Bronze, Ultra Bronze palette oli tämä. Niin otan täältä nyt niinkun... Tykkää ottaa itse tällaisen pusukala-asennon niin, että kieli vähän kurkkaa tuolta kulten välistä. Ja sit mä rupeen täältä carving it out. Aika lämpimiä ovat nämä sävyt. Ihan niin kuin first of all. Noin häivitellään sitä vielä poskipunalla pois tosta. Sit otetaan tänne leukarajaan. Vähän lämpöisen puolisia on nyt nämä sävyt kyllä kieltämättä näissä, mutta jos pidät lämpimistä, no tää on nyt enemmän bronzer-paletti, joo, mutta nyt käytän tätä kontoria, niin ihan voi olla siitäkin, mutta ei oo missään nimessä niin kuin näkyy, ei oo niin kuin rumana sävyisiä, mutta on most definitely nää on vähän lämpöisen puolella. Tää nyt nätisti myös lämmittää vähän meidän tiedättehän, kun tekin olette täällä. Tätä mun lärviä siitä, että se mun meikki voi olla ihan smari, jos tuli jo vaalea. Otetaan vähän tätä vaaleinta sävyä tästä paletista. Ja käydään sillä vähän näitä contourin alaosia läpi ja häivytellään näitä tänne lärviin. Sit voitais vähän sillä contourata tuota nöösaakin. Ei paljon, mulla on sellainen niin tietysti olo, että nöösaa riittää vähän edelleen. Mennään taas noilla kummemmilla sävyillä. Mulla on tällainen pieni, tää Makeup Foreverin 216 Wavy. Ihan ever so slightly vähän tehdään kontoria nöösaan, ei mitään paljon. Niin kuin sanon minä, ja kontoraan seuraavaksi tän enää mustalla. Noin, sit otetaan sitä vaaleinta tosta kontor paletin. Voisin näyttää teille tämä hän täällä. Ja laitetaan tohon nenän ihan päähän, tää on pieni pallo, ja sit vähän tonne vuorotteen. Noin. Siinä on meidän Subtle Nose Contour. Sitten laitetaan vähän vielä tää, millä mä laitoin tuota vaaleita puuteria ja sharppasin ja häivyttelin vähän, niin häivytellään tänne ihan reunaa ihan täältä vielä. Sitten me voitais ottaa toi Nyxin Sweet Cheeks paletti, hän, ja tota laittaa vähän blush tonne kontourien jatkoksi. Mutta tosiaan toi on ehkä vähän parempi niin kuin bronzer palettina. Tossa on myös pari shimmeriä sävyä, tällaisia tossa paletissa, niin voisin kuvitella, että olisi niinku kivempi just bronsaamiseen, kun nyt niinku itse tein kontouri ihan tolla. Enää puhalta näitä, plus kun mulla on aika lämmin niinku silmämeikkikin, niin mun mielestä toi menee ihan niinku nätisti at the moment yhteen. Siinä on nyt Nyxin Sweet Cheeks paletti. Otetaan täältä tota vähän poskipunaa.
mä ajattelin, että voisin mennä jopa tällä. Tai mennään itse asiassa, mennään tällä. Näyttää kivalta. Ja sitten vähän tuon ruskeammalle tällä. Missä on toi? Se taitaa kyllä olla simmeri. Ei ole tuija sen. En mä halua simmeriä koskemaan. Laitetaan tota ihan reunimmassa tätä. Vähän sen. Tällaisella tosi, mä tykkään laittaa poskimaan tällaisella rennolla, isolla, oikein niin kuin kunnon isolla, mikä tää on. Puuterikuiskulla. Ja sama kielikukkaa suusta pusukala ilme ja ihan hennosti tohon. Melkeinpä kontouri niin kuin päälle vähän. Oho, tuli aika paljon. No, ei se haittaa. Sit laitan ihan vähän nenään näin, koska mä oon huomannut, että kun nenään laittaa vähän poskipunaa, niin nenä kohtaa näyttää paremmalta. Erittäin kiva, kun on niin kuin poskipunapaletti. Tossa on monta eri poskipunaa, mistä sitten niin kuin valit. Ja mä voisin ihan vähän häivytellä vielä tota poskipunaa, koska musta tuntuu, että mä laitoin sitä aika ruusalla kädellä. Sitten on aika highlightille. Palataan tähän Makeup Revolutionin Golden Sugar palettiin. Laitetaan täältä ekaksi tällaista vähän pinkimpää kaveria. Mä otan tällaisella isolla fan brushilla sen täältä. Jota vähän sitä rusehtavaa kanssa. Laitetaan tällä niin kevyesti aluksi. Kasataan siihen päälle sitä ihan vaaleita. Siis onpa nä... Wow. Okei, okay. Come through. Tää on tosiaan vähän, on tosiaan vähän pinkittävä, mutta se vähän ehkä tukee mun poskipunaa. Okei. Okay. I see this bitch. Laitan vähän leukaan. Ja sit mä oon pitänyt nyt laittaa nykyään tänne otsalle vähän niinkun otsan reunoille highlighteria. Musta tuntuu, että se antaa sellaisen kauniin kuulaan efektin, vaikka onkin paksu meikkipohja. Sit otetaan vähän tällään pienempi fan brushi ja sit otetaan antaa ihan vaaleinta highlightia, mikä tässä paletissa on. Mä on tosi kiva näköisiä, mä tykkään siitä nyt näyttää. Sitten niinkun moment of truth näkyykö tämä. Niinkun okei, okay, okei. Okay. En valita. Häivytellään ihan vähän tästä highlightin yläreunasta. Herra highlight on erittäin voimakas. Mä tota... Girl, Makeup Revolution Ultra Blush Palette. Tää on bomb as fuck. Niinku kyllä. Mä oon oikeesti tosi shook, koska toi oikeesti niinku kattokaa. Okei, okay. Selvä. Aivan super living. Mä oon nyt oikeesti tosi tyytyväinen tähän highlightiin niinku. Tässä piti tulla vähän neutraalimpi kuin yleensä, mutta tota, no... Tää highlight taisi tulla ja tapahtua. Mä niinku tiedän, että kumman huulen mä laitan. Mulla on tässä tota The Balmin kaksi huulipunaa. Tässä on tota Committed. Wow. Hienosti lausuttu. Siellä Loyal. Tää voi olla ehkä vähän turhan punainen tämmönen meikkiin. Mut sit taas tää Committed voisi olla aika hyvä. Joo, kyllä mä committed laitan. Committed on nyt... Committed, voinko mä sanoa vielä kerran, kun mä en osaa sitä edes lausua. Committed menee nyt huulille. Tää on The Balmin Meet Matte Huge. Hughes Huge. Mitä ikinä lausutaankaan. Laitan tämän, koska tää aika hyvin nyt niin kun menee tähän mun overall makeiin muutenkin. Tässä on tosi... Tää tuoks vähän Marianne Karkilta? Kyllä. Siis Mariannelta. Vähän niin kemikaalinen Marianne Karkki. Vähän pelottaa se, että tää tuntuu viileiltä huulissa. Inkilistä kehiin, koska tässä on varmasti jotain minttuisaa. Koska tässä on vähän sellainen Mariannekarkin tuoksu, niin tässä todennäköisesti on jotain minttuisaa, koska tää tuntuu tosi viileältä huulissa. Joo, peppermint oil. Väri on kiva. Pidän. Tai jännä, kun tää on niinku matta huulipuna, mutta tää tuntuu täältä niinku huulissa, niin jotenkin silleen niinku mitään erään. Nyt on niinku huulipunakin huulissa. Tulin siihen tulokseen, että huulipuna on ihan ok. Tässä olisi voinut olla kans kiva, kun se on aina rusehtava, mutta mennään tänään tällä. Hän näyttää mun mielestä ihan näppärältä. Tosiaan mulla oli nyt tässä vaan kaksi huulipunaa, mitkä tuli täällä, mutta totta kai mä haluaisin kokeilla jotain uutta, että mä menen tonne siitä ihan täältä jotain vanhaa. Mutta tää huulipuna tuntuu siis huulilla tosi kivasta. Tässä oli peppermint oil ingredienttinä, että tää on vähän huulilla sellainen, tiettekö te, niin kuin viilentävä, mutta... Mä heitän tossa nyt jonkun setting spray vähän naamaan, koska mulla on käytetty niin paljon powder products, että mun kasvot vaatii vähän settingsprayta. Mä heitän tosta jonkun, koska mulla ei nyt ole tässä. Todennäköisesti laitan yksin dewy finishin, mutta
tulen kohta takaisin, kun hänet on laitettu. Mut joo, setting spray, mulla ei ole mitään uutta setting spraytä, en nyt niinku tajunnut sitten niinku pyytää tuolta. Noin, tässä tosiaan on nyt meikäläisen finished product. Toivottavasti hei tykkäsitte tästä First Impressions räjäyttelystä, minkä mä tänään teille toin. Tuotteet, mitä kokeilin, oli siis tosiaan koko Pandalta ja se alekoodisysteemi on vielä tossa alhaalla, mä sen sinne jätin. Mun mielestä on ihan sikakiva kokeilla tällaisia uusia tuotteita, mitä ennen kokeillut ja tästä oikeesti niin kuin tää meikkivoide ja tää highlight-paletti nyt oli niin kuin ne mun tän niin kuin First Impressions-videon niin kuin highlight. Niin kuin tää meikkivoide näyttää tosi hyvältä ihossa ja tää highlight-paletti niin kuin girl. Niin kuin, mun ei tarvitse sanoa edes siitä sen enempää, kun se vaan näyttää hyvältä. Mut ne oli mun niinku ehkä lempparit tästä, ja sitten mä sanoisin, että least favorite oli nyt tää niinku Beauty UK:n concealeri, joka oli snadisti liian tumma mulle, koska mä olen todella vaalea, ja tää on ilmeisesti myös vaalein sävy tässä, niin se on ehkä vähän silleen huono. Mutta jos olet tummempi ja omaat vaikka tummat silmänaluset, niin tässä oli kiva oranssi sävy alla kyllä, että sillä saa niitä silmänalusiakin sitten vähän häivyteltyä sieltä. Sen verran vielä ennen kuin te lähdette sieltä näytön toiselta puolelta menemään, niin mä haluan sanoa, että mä otan tällaiseen metsähaasteeseen osaa ensi viikolla tiistaina. Ihan super jännittävää. Sinne tulee muutama muukin somessa otettu ihminen meikäläisen lisäksi ja mä en tiedä mitä tulee tapahtuu, mutta sen mä tiedän, että mä tarvitsen teidän apua ekstra paljon tän haasteen kanssa, joten olkaa aktiivisia. Niin kun tämä tapahtuu tuossa ensi viikon tiistaista alkaen. Tää ohjelma tullaan esittämään Yle Areenassa syyskuun alussa. Ja mä myös tiedän sen, että Summerin Instagram-tilillä tulee tapahtumaan jotain tähän liittyen. Mutta mä en tiedä sen enempää muuta kuin, että olkaa Snapissa ja muutenkin kaikki olla läsnä. Mä tulen tarvitsemaan teitä. Mutta mennään takaisin asiaan. Mutta hei, tosiaan! Tällainen video, tällä erää, tällaisesta meikistä, vähän tällaista punaista, flirty tripset, kiva pohja, first impressions, toivottavasti tykkäsitte. Tämän videon osalta tää alkais nyt olemaan tässä, joten toivottavasti me nähdään jonkun muun videon parissa, niin girl, don't forget. Mut joo, hei, jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä tosta alhaalta peukku ylös ja pistä myös siitä vierestä tilaa, jos haluaisit nähdä mun pyörimistä ja palvelua useamminkin, ehkä maybe tän tyylisiä videoita enemmänkin. Ja klikkaa siitä vierestä myös sitä kelloa, niin saat ilmoituksen aina kun meikäläinen on ladannut videon ja voit olla ensimmäinen, joka on katsonut mun videon. Mahtavaa! Tällä erää tää on nyt tässä, joten...